Ilmari Niskanen viime viikolla Turkissa, nyt 30 astetta kylmässä Savon Snomat Areenalla. Minkälainen harjoitusviikko oli? No ihan hyvä kyllä, että kenttä on pääasiassa ollut tosi hyvässä kunnossa, että vaikka tosiaan pakkasta on ollut lähemmäs parikymmentä astettakin välillä. Ja pallothan se lyöpi vähän jäähän, mutta kummin niin ihan hyvä viikko ollaan pystytty vetämään. Ja on se paljon mukavampi ulkona areenata kuin Kuopiohallissa, että ihan ok viikko. Huomenna vastassa Rovaniemen Palloseuraa. Minkälaista ottelua odotat? Joo, Ropsi tosiaan vaihto valmentajia nyt ja muuttunut niillä pelisysteemi jonkun verran, että pallohallinnan kautta hakevat nyt enemmän ja nyt pari uutta kovaa hankintaakin niillä sop nähdään sitten, onko mukana meitä vastaan vielä, mutta Ropsille varsin niin tosi tärkeä peli jatkon kannalta, niin varmasti tulevat tosi hyvällä asenteella ja meidän pitää olla valmiita vastaamaan siihen. Kups on tosiaan varmistunut lohkovoiton. Vaikuttaako se jotenkin otteluun valmistautumiseen tai itse peliin? Ei vaikuta eikä saa missään nimessä vaikuttaa, että samalla höyryllä mennään mitä ollaan menty koko alkulohko, että niin kuin nollapeliä ei ole pystytty vielä pitämään kertaakaan kupissa, että se on varmasti yksi iso tavoite. Ja sitten, kun meillä on kova kilpailu joukkueessa, niin kaikki, ketkä avauksen valitaan, niin pitää pystyä näyttämään, että on se avauksen paikka arvoinen jatkossakin. Että myös semmoinen niin henkilökohtainen tavoite jokaiselle. Henkilökohtaisesti olet esiintynyt vahvasti Suomen Cupissa 3 maalia ja viime viikolla maali Sheriffiä vastaan. Mistä hyvä vire kumpuaa? No vähän vaihtelevia otteita ollut sille, että on muutama hyvä peli, mutta sitten on pari kyllä vaisumpaakin matsia. Että pitäisi pystyä pitämään se niin kuin hyvää tasoa, eikä saisi tulla semmoisia tasoja heittelyä. Ja nyt niin kuin säilyttää myös maalivire sitten tuonne liigan puolelle, että ei riitä pelkästään niin kuin talven peleissä onnistuminen. Että se on iso tavoite sitten ja niin kuin pitää onnistua siinä. Miten sekä oma että joukkueen vire pidetään yllä sitten vielä alkulohkon jälkeen, että vältetään viime kauan kohtalo? Niin, viime kaudella tosiaan tuli tosi ikävä lähteminen siinä, mutta nyt meillä on kyllä tosi hyvä pöhinä joukkueessa ja niin kuin kovaa kilpailu, että kaikkien pitää aina näyttää, että on niin kuin valmiita pelaamaan. Ja tietysti reenaamisen kauttahan kaikki lähtee, että pitää niin kuin keskittää joka ikiseen harjoitukseen ja tapahtumaan muuten ja sitä kautta joka päivästä tekemistä niin kuin lähtee.